Hyvää iltaa. Tämä on Toiroi-uutiset. Tänään pohdimme siitä, että miksi NRJ on muuttunut viimeiset 10 vuoden sisään erikoisemmaksi ja miten riehkaiden populaatio on laskenut tänä vuosisatana. Ensimmäiseen uutiseen. Tuolla NHL-peli, joka on vähän erikoinen. Sitten seuraavaan uutiseen. Tutkijat saivat tutkittua viime viikolla, että riehkailla on todella alalaskuinen populaatio. Siis populaatio menee niin kuin tälleen. Johtona on se vähäinen lisääntyminen ja ampuminen. Se on valitettavasti niin. Riehkailla on yritetty syöttää vaikka perunoita tai porkkanoita, mutta eivät he halua syödä niitä. Riehkaiden populaatio on laskenut yli 2 miljoonalla viimeisessä vuosisadassa. Veikkaillaan, että vuoteen 2050 niitä on alle 1 miljoona jäljellä. Ensimmäisenä haastattelemme semmoista nimistä henkilöä kuin Arttu Ilokangas. Ole hyvä, Arttu. Siis onhan tämä aivan käsittämätöntä, että riehkalla se lasku menee todella alaspäin, todella nopeasti. Jos sitä ei heti pysäytetä, niin se voi olla liian myöhäistä. Takaisin studioon. Joo, kuuluu hyvä. Tosiaan, me ollaan tutkittu tuossa noita riehkaita, miten niiden väkiluku on laskenut viimeiset 100 vuoden aikana. Silloin hän laski ennen maailmansodan, ensimmäinen ja toinen maailmansota oli silloin. Takaisin studioon. Tässä oli tänään uutiset. Hyvää iltaa.